Nimi on Peter, 57-vuotias ja syntynyt Ruotsissa vuonna 1967, muutettu perheen kanssa Suomeen 70-luvun alussa ja asuttu täällä siitä lähtien. No, meillä on töissä niin työterveyden mukana niin on tällaiset niin sanotut ikämiestarkastukset. Siellä sitten löydettiin, että kolesteroliarvo oli korkea. Se oli jossain kohtaa muistaakseni 6,1. Muutaman muutoksen jälkeen niin se sitten lähti niin kuin vähän laskemaan alas ja sitten se pysähtyi kai johonkin 5,5, vähän yli 5, johonkin tähän näin. Mutta silti niin kuin lääkäri suositteli sitten kuitenkin, että kannattaisi ehkä aloittaa lääkitys. Kertoi mulle Benecolista joskus aikoinaan. Kun olen käyttänyt Benecol-tuotteen vähän aikaa, niin ollaan hyvinkin plussan puolella sillä tavalla, että on tippunut railakkaasti arvot alas. Omasta mielestäni niin voin paljon paremmin kuin mitä moneen vuoteen, vaikka ikää nyt kertyykin, niin silti niin olo paranee koko ajan.